Jari Sillanpää on ihminen, joka tällä hetkellä työkseen herättää hurmiota. Mä voin lakaa palvelemaan ja se ääni, se on aivan mahtava. Se on maailman paras. No, tarvitseeko sitä kysyä? Eihän oo ihana. Jari Sillanpää! Yhtäkkiä meidän autoapulani olikin niin kuin Suomen varmaan seuratuin mies. Jari Sillanpään suosio ei laannu. Sieltä ei lähdetty niin kuin hitaalla nousulla, vaan se oli niin kuin kohti suoraan, että se oli kantoraketit alla. Kaikkien aikojen myydyin kotimainen albumi. Vedä ne isommat hallit täyteen ja myyt enemmän levyjä kuin kukaan muu ennen sua tai sun jälkeen, niin mitäs sitten? Se ei tee koskaan ihmiselle hyvää, että kaikki menee liian hyvin ja täydellisesti. Taiteilijänähän on ihan ykkösiä, mutta muut hommat, mitä hän on tehnyt, niin en mä niitä hyväksy tietenkään. Viihdetaiteilija Jari Sillanpää pahoittelee, että on ajanut autoa huumeiden vaikutuksen alaisena. Jarin julkikuva oli hyvin positiivinen ja puhtoinen ja iloinen ja riehakas, ja eikä varmasti juuri kukaan olisi voinut kuvitella, että näin mainio Veikko tekee tällaisia asioita. Jos on itsellensä liian julkea ja alkaa sitten pimentää itsensä viinalla tai huumeilla, silloin ne menee asiat päin helvettiin ja Jari tietää sen. Sitten tuli varsinainen pommi. Nämä nimikkeethän ovat järkyttäviä, vakavia rikoksia. Mä en voi ymmärtää sitä. Se on niin etäällä siitä Jarista, jonka minä koen tuntevani. Mitä sun mielestä oikein tapahtuu? Musta on hyvä kysymys, mutta se on myös aika arveluttava kysymys. Mä voin kertoa nyt, jos saan. Mitä koko kansan Jarille oikein tapahtui ja miksi? Dokumenttisarja Siltsu. Torstaisin 9. 14. syyskuuta alkaen MTV-katsomossa ja MTV-kolmosella.